Meidän viime videossa tosiaan laitettiin Meltdown Boxi käyttöön ja lupasin näyttää, paljon me ollaan saatu karkkeja. Niin tulos oli 253 XL-karkkia. Eli aika loistava määrä. Ja sit saatiin vielä pari kolmen tähden Meltdownia. Yksi karmea virhe me ollaan tehty viime videon jälkeen. Nimittäin monet oli kommentoinut, että se mun dynamo oli 100 IV. Niin mä oon vahingossa poistanut sen. Tää ei varmastikaan ole ensimmäinen sitten 100 IV, minkä mä oon vahingossa poistanut. Tää ihan täys vahinko käynyt. Ja meidän näköjään aukeaa munani, niin avataan se nyt sitten tähän samaan syssyyn. Ja täytyy toivoa, että me saatais nyt sitten hyvä dynamo tilalle. Vähän kismittää, mutta mä tiedän, että toi ei oo ensimmäinen 100 IV, minkä mä oon poistanut. Mut tosiaan nyt meillä on The Higher They Fly -tehtävät tehtynä, joten kleimataan nää kaikki täältä. Ja siinä tosiaan piti piiskaa Giovanni ja sehän tuli mulle heti, kun mä pääsin kotiin ja ajattelin, että no tehdään nyt sitten alta pois se. Ja sehän meni sitten aika helposti. Ja sieltä tosiaan saatiin sitten Shadow Arti Kuno meille. Ja ilmeisesti kaikki loputkin tehtävät on nyt sitten valmiita kleimattavaksi. Ja täältä tulee sitten 6000 expaa vielä lisää ja 2 Golden Wattua ja sitten 2 silverpinappia ja 1 Ride Passi. Loistavaa. Seasons of Legendsiin menee pikkasen aikaa, että me nyt löydetään sitten Ground-tyypin Pokemonia, kun meillä on tää sähkötyypin eventti tässä näin päällä. Ja tää me saadaan tänään, nimittäin mun pitäisi poweruppaa nyt vähän Pokemonia. Otetaan meidän Greninjaan 2 poweruppia, nimittäin me ollaan saatu vähän karkkeja lisää. Mut sit pitäisi vielä keksiä, mihin laitetaan 13 lisää. Mä oon varmaan pakko tehdä nyt sillä tavalla, että me saadaan tää tehtävä tehtyä, niin siidottiin nää kaikki loput. Ja tää on tosiaan Shiny. Siin pitäisi olla, jos en ole väärin laskenut. Eli meidän siidotista tuli 107 CP ja upattiin just sen verran, että saatiin noin 2 tehtävää tehty, tai itse asiassa 3, vai jopa 4. 4 tehtävää saatiin tässä samalla sitten kertarytäyksellä. Klemataan eka nää level 45 challengein tehtävät. Nimittäin mua kiinnostaa, että mikä täällä on sitten revardina. 4500 dustia ainakin ihan jees, 4500 expaa ja sitten se Pokemoni. Oho, Kryogonal. Pakko vähän kääntyy sitten näin päin, kun tuossa tapahtuu tommonen valoilmiö. Ja saadaanko me lisää sitten level 45 challenge tehtäviä täältä näin. Meidän pitäisi 45 kertaa taistella Battle Leagueas. 45 karkkia sitten Putty Pokemonin kanssa ansaita. Ja sit pitää vielä nappaa 45 eri lajityypin Pokemonia. Sit olisi nää Charge Up Eventin tehtävät tosiaan kleimaamatta. 10 punaista palloa ja sitten 3 Pokemonia. Ja toivottavasti täältä nyt saadaan sitten uusi dynamo, koska mä haluaisin saada edes vähintään sen 3-tähtisen sitten, mitä me lähettäis evolvailemaan. Ensimmäinen tosiaan oli Jolteon ja se on varmaan jo täällä pallossa aivan juuri sisällä. Juu, se jäi sinne. Ja saatiin tuohon tehtävään sitten heti toinen uusi Pokemoni. Ja sitten täältä seuraava. Tääkin jäi tänne palloon, loistavaa. Ja tuleeko täältä please yksi dynamo vielä? Mulla oli sellainen käsitys, että näistä pitäisi saada 2 niitä. Yes. Täytyy toivoa, että jos nyt sitten huono IV:nen. Tsekataan tän IV:t nyt sitten heti tän jälkeen. Yleensä mä oon tsekannut tämmösten Pokemonien IV:t, mitä saa näistä tehtävistä, mitä mulla ei oo. Mä en tiedä mikä aivopiaru mulla on käynyt siinä viime videon yhteydessä. Oho. Ehkä tää kylmyys tekee tepposensa. No, tääkin on aika hyvä. 96 taitaa olla tämäkin. Eli laitetaan nyt tähti tonne, ettei vahingossa sitten poisteta sitä. Yksi raidaus videolle, joka on todella nopeasti sitten tehty. Nimittäin halutaan käyttää vihdosta viimein noit meidän ilmaisia raidpasseja. Ja tässä oli dynamoraidi, joten miksei. Tarvitaan karkkeja vielä todella paljon. Ja jos saatais nyt sitten vielä vähän parempi IV:nen, mihin en enää usko. Jos kerran ollaan saatu jo 100 IV:nä ja nyt saatiin sitten 96 IV:nä, niin tää ei välttämättä enää sitten kauheasti vetele paremmaksi. Ja olisi voinut tietysti pinapilla ottaa tämän, mutta kerättiin jo heittää ja se varmasti jää taas tähän ensimmäiseen palloon, niin kuin yleensä on tapana silloin, kun mä sen kultamarjan annan. Ei ole parempi. Tois tarkoitus sitten evolvata pari uutta Pokemonia, eli Dynamo Electrikiksi. Ja karkkeja joudutaan sitten aika paljon keräällä lisää. Toivottavasti nähdään sitten seuraavassa videossa uutta evolvia.
Ja tämän jälkeen pitäisi olla mulla yhteen Pokemoniin vielä karkit. Mä tsekkaan sen, että onko meillä. Niin saadaan sitten ainakin yksi uusi Pokemoni deksiin. Ja sitten voitaisiin ottaa yksi Shiny Evolvaus sitten vielä lisäksi. Ja jälleen kerran uusi Pokemoni Pokedexiin. Ja 100 karkki onkin sitten matkaa. Sitten otetaan Frillisistä Jellisentin Evolvaus. Mulla on 55 karkkia. Elikkä just ja just saadaan tää. Ja mulla ei vielä tästä sitä sinistä versioa oo, että sitäkin pitäisi metsästää. Mutta jälleen kerran sitten uusi Pokemoni Dexiin. Ja Dexi täyttyy taas jälleen kerran sitten pikkuhiljaa. Jes. Pitkästä aikaa vähän raidia sitten videolle. Elikkä Tundurusta oltais mättämässä ja meitä on jopa 8 henkilöä täällä nyt sitten etänä raidailemassa. Ja sain tosiaan katsojalta sitten kutsun tänne, niin ajattelin, että raidaillaan nyt sitten tämmönen videolle, kun ei olla tämmöstä vielä videolle aikaisemmin raidattu. Ja mä oonkin jo muutaman näitä Tunduruksia napannut, mutta kyllä tästä nyt karkit tulee ainakin tarpeeseen ja veikkaan, että mulla ei vielä ihan mitään kauhean hyvää IV-stäkään oo. Että jos sellaisen nyt sitten onnistuisi saamaan tästä, niin se olisi sitten ainakin poikaa. Ja mä jatkan tässä vielä samalla sitten vähän kävelyä. Pitäisi muutamia munia vielä sitten saada tässä samalla auki. Ja meiltä puuttuu sitten vielä yksi Ground-tyypin Pokemoni, että saataisiin noin sitten noin tehtävät kleimailtua tuolta. No, täytyy toivoa, että saadaan kohta nappailtua sitten Ground-tyypin Pokemoni. On se mukavaa, että tää kevät tekee tuloaan, niin sitten pääsee taas vähän enemmän pelailemaan Pokemonia ja pääsee enemmän tänne ulos sitten viettämään taas aikaa. Mä en nimittäin tykkää talvesta kauheasti yhtään. Kevät on sitä parasta aikaa, kun pääsee nauttimaan tästä valosta ja tulevasta lämmöstä. Jäi vielä melkein 150 sekkaa aikaa, tai vähän yli jopa. Joo. Se olisi siinä. Sitten vaan toivotaan, että olisi hyvä IV-nen vielä, kun saadaan napattu tää. Tässä pitäisi vähän yrittää kikkailla tää nyt sillä, että mä pidän yhdellä kädellä puhelinta ja kameraa. Saadaan vähän helpommin sitten heitettyä tuonne noita palloja. Saatiin kuitenkin sitten tosta yksi tehtävä tehty, mikä on positiivista. Et saatiin se excellent heitto sinne ja sehän jäi sitten tonne Boltsiin heti, loistavaa. Vihdosta viime, jolla on saatu tehtävät tehtyä, niin kleimataanhan teidän kanssa. Ja tää Pokemoni kiinnostaa, että mikä tää tulee, toivottavasti olisi joku hyvä. Drillbur, wow. Joo, viimeisen tunnin metsästin tätä viimeistä Ground-tyypin Pokemonia ja sitten me saadaan rewardiksi tämmönen. Ei kauhean kiva juttu. Päästiin pikkasen kuitenkin edistyä Season of Legends -tehtävissä. Meidän seuraavat tehtävät on nappaa 10 Flying-tyypin Pokemonia, sitten 5 Pokemonia Weatherboostilla ja sitten ottaa Snapshotti Tornaduksesta. Ja me tullaan jatkaa näistä sitten ensi videolla. Toivottavasti olette tykännyt tästä videosta. Muistatte jättää sen tykkäyksen tonne alle, kommentoida vähän, että minkälaisia saineita te olette saanut tässä lähiaikoina. Ja muistakaahan tilata ja painaa kello päälle, niin saatte ilmoituksen sitten meikäläisen videosta. Jos haluatte omalla toiminnallanne pikkasen tukea mun videoiden kuvaustoimintaa, niin käykää katsoa tuolta descriptionista vähän Pokemonin kätsäämiseen sitten helpottavia juttuja. Esimerkiksi popsokettia.